Joo, vikakin varmaan löytyi. Niin. Eli tämä, mikä ottaa tuohon muovirattaaseen kiinni, mikä on tuon rummu, tai menee tuon navan sisälle. Niin tässä on tämmöiset pienet pykälät, jossa molemmissa päissä. Ne kun pistää, täällä näkyy nuo pienet tuommoiset kolot, niin tää on hakannut niitä vähän liian leveäksi niitä koloja. Niin on persen reikä. Niin tää pääsee tällä liikkuun täällä. Elikkä kaikista paras olisi, jos noita saisi jotenkin levitettyä nyt noita päitä, mutta niinku leveämmälle. Kun niitä ei nyt ihan heti millään saa, niin ajattelin taittaa noita reunoja ulkoisin päin, niin se on tiiviimpi paketti silloin koolia vasten tossa noin, niin jos se sitten pysyisi vähän paremmin paikallaan siellä. Katsotaan, miten homma menee.